Joo, tuossa hetki sitten katoin hyvän leffan. Voin sanoa, että oli kyllä toimintaa riitti loppuun asti ja oli kyllä semmoinen leffa, että voin sanoa, että oli kyllä yllättävän hyvä. Eli leffana meillä oli Sylvester Stallonen tää. Tää. Dead Dogsin, eli erittäin. Tää on sen Tiedät mitä teit viime kesänä elokuvan ohjaajalta elokuva. Erittäin hyvä. Vaikka sekin oli ihan hyvä, se Tiedät mitä teit viime kesänä. Se oli hyvä, niin tälle annetaan 4/5. Kannattaa ihmeessä katsoa. Oli kyllä hyvä. Toimintaa riitti loppuun asti. Voin sanoa, että toimintaa riitti loppuun asti. Olin kyllä itse tyytyväinen, että olin tohon kyllä hyvin, hyvin tyytyväinen tohon leffaan ja tommosta, että kyllä se on hyvin tää ilta lähtenyt tässä käynti elokuvan voimin lähtenyt tää leffa. Ja sitten tosta lähetyspaketista, mikä tuossa tänään tuli, joka heti tossa jonkunlainen, siitä onko se vähän yli tunti, kun se avat tunti, mitähän siitä olisi, mä olen melkein saman tien kattoon tätä, niin se oli joku, tähän tää on kesti. Tää kesti joku tunti 32 minuuttia. Vähän melkein kahden, sanotaan nyt, että melkein kahden tuntia. Sanotaan nyt noin 2 tuntia sitten. Tuossa lahjoituspaketissa oli tämmönen, saako joku käytetty kynä. Ja sitten siinä käytetyssä kynässä oli teksti, tässä oli teksti. Se on huuhtoutunut toi teksti pois tosta. Ja tossa luki tuossa teksti. Tuohon kynään oli kirjoitettu, että haista sitä. Oli kirjoitettu tähän kynään, että pitäisi haistaa tätä kynää. Tällaista. Tollasta, oottakas nyt kun. Noin, mä sain sen auki. Niin. Tällaista pitäisi haistaa. Mä en ymmärrä mitä trollausta se on, mutta siinä vaan luki, että haista sitä. Tästä kynästä ja joku lähetti tommosen käytetyn kynän ja en tiedä mikä tää oli, niin tällainenkin oli siinä mukana sitten ja luki teksti, että haista sitä. Eli tohon on kirjoitettu haista tussia. Tohon on kirjoitettu se teksti, mitä tohon kynäänkin oli kirjoitettu. Joo. Ei siitä sen enempää, mutta aika, mun mielestä aika tyhjy, en tiedä onko, mitä järkeä tässä oli. Kai tää jotain trollausta on, mutta joo, ei siitä sen enempää, eli leffa oli kyllä hyvä, olin tyytyväinen ja tällaista. Ja sinne kun, niin ja sit mä unohdin ne mun pengalin tigerit ottaa sinne mökille mukaan ja tehdä niistä tonne mansikkamaalle ja muutenkin kasvimaalle semmonen pelätin, että ei räksyt tuu sinne syömään marjoja, kun ne on semmosia marjarosvoja ne räksyt, niin että ne pelkäis, ne olisi pitänyt laittaa niihin semmonen nauha, vaikka tommosesta VHS-nauhasta se nauha niitten CD-itten läpi ja sit laittaa ne roikkuun sinne, niin unohtuu ottaa ne mukaan. Täytyy ensi kerralla sitten viedä ne kaikki bengalin tiikerit sinne sitten, niin siellä niitten hyvä olla siellä skutsissa, siellä ne saa roikkua siellä ulkosalla sitten ja jättää vaikka pakkaseenkin sinne sitten ne bengalin tiikerit sitten, että ei siitä sen enempää bengalin tiikereistä, eli joo, leffa oli kyllä hyvä, leffasta olin tyytyväinen, sille annetaan se 4/5 ja kynä saa 0/5 ja muuten se on, tää ilta jatkuu tässä tohon meidän koneelle hetkeksi ja näin, ja on kyllä ollut hiostava ilma näihin kuviin ja tunnelmiin tää.